Tervetuloa tänne sirkukseen. Tadaa! Miksi me ollaan täällä? Vittu nyt, turvat kiinni siellä yleisössä. No niin, John, alapa rumpaloimaan siellä. Joo. Come on, John! Helikopteri. Noniin, mä osaan tän. Turvat kiinni siellä yleisössä, me soitetaan ja heilutellaan pöytää täällä. Hellurei ja hellät tunteet. Jee. Nyt vittu huudetaan! Noniin, mä pystyn! Kattokaa minua, sitten yleisöön kattokaa, kun mä heiluttelen kauniisti käsiäni. Kuka vittu? Hei Joonas, auta! Mä oon kuuma. Kattokaa konkkua ja nouskaa ylös. Leijukaa! Nyt saatana! Mua! Hui! Kattokaa, mä osaan tehdä tämmösen teleporttitaikurin. Hienot maisemat täällä. Vittu! Paperse. Kiitos, sullakin. Jee! Hän yrittää kasvattaa minun parran. Se on minun parta. Älä kasvata mun partaa. Mitä sä oikein teet? Kuinka sä kehtasit kuolla? Vittu, kuuntele mua. Miten sä kehtasit? Tutun. Mä teit toisia, ne te ootte ihan huonoja. Te ja teidän Tesla-kilvet, saatana. Sitä minäkin. Paperse. Oho. Jee. Vittu, kun mä näen sun sen läheltä. Oksandroni on aina paras. Niin. On kivaa, kun Johannes talloo. Kyllä voisin minäkin olla oksa siinä tilanteessa. Ei se oikeesti masentunut. Mitä vittua, Johannes? Hän on Henrik. Se ei ollutkaan konkku. Laulan Bloody Angelia pimeässä metsässä, että Avatar huomaisi minun TikTok-kommentit. Nyt minä masennun. Mä taas sen sieltä tulee huumeasiakkaita varmaan kohta. Miksi mä laulan, kun mun pitää puhua? Mä en vittu jaksa. Hattu vittuun. Oho, mitä vittua? Oho. Minä tanssin tässä nyt. Oi komistus. Katso mun silmiä. No niin, minä tanssin taas. Moi. Mä oon Anna-Stiina. Wow, moikkelis moi. Lalala. Käsi. Kattokaa, siellä on pikkuhauto. Mitä te teette mun tiellä? Kattokaa, kello on 4. Avaa se. Vittu mun tieltä. Mä en avaa tuota porttia ennen kello 4. Kattokaa, tanssin taas. Ottakaa, mä otan tän avaimenkin tästä nyt. Minusta tuli taas lentokone. Vittu, kattokaa. Moikka Tim, tuu mukaan. Onko hyvää juomaa? Täältä tulee turreja. Me tultiin vastaan sun kalja. Avatar. Saatana. Hei, Johannes. Moikka moi. Hiukset heiluu. Arvatkaa mitä. Mulla on munaa. Mä rakastan mun munaa. Se on iso. Uskokaa jo. Mä voin näyttää. Avatar. Mun nenä maisuuvalta. Mun pitäisi herätä nyt. Tervetuloa, Pomo. Soitan kitaraa. Vittu, mä en osaa edes soittaa tätä kitaraa. Äänestähän voi vittu, siinä oli mun isä. Voi saatana. Haluan soittaa pianoa. Eikö se olekaan aika herätä? Kuka? Minä. Kuka sinä olet? Kukkuusasa. Mä jaksa. Ups, saatana. Siellä on mun siskon poika. Moikka moi, tervetuloa hammaslääkäriin. Minä olen uusi hammaslääkäri, leikataan sun kädet irti. Ei, se ei oo hammaslääkäri hoitaa sinua. No vittu, ollaan sitten käsilääkärissä. Ei kun tehdäänpä näin. Anteeksi, rakas. Älä jätä mua tähän. Mä pakenen rakkautta. Älä jätä mua tänne. Käsi, nalle. Vittu, musta tulee koira. Huomenta. Tää on mun aamurutiini. Ei vittu, mun vese tippu. Älä tulla töihin sieltä. Alkaa mennä motiin. Noniin, moikka moi. Mä oon sun pomos. Sä et oo tykännyt tarpeeksi monesta postauksesta. Anteeksi. Sä saat nyt potkut. Mä tarvitsen tän työn. Etkä tarvii, hanki uus. Hyvästi. Ups. Katso, minulla on lihakset. Kato, sä näytät ihan tältä hyytelöltä. Ei. Virne. Vittu mun pöytä. Lää. 5-7. Lalala. Mä höpötän tähän nyt jotain. Moi Johannes. Moi, tadaa. No niin, nyt kuunnelkaa. Wow. Oho. Mä en jaksa. Tästä tulee hieno punainen talo. Väärä tapa maalata. Wow! Poliis. Olemme Ruotsissa. Täällä on sirkustantti. Ketäs siellä on? Vittu. Mä lähdin nyt töihin. Okei, hyvää työpäivää. Hei. Heippa, etuikävä. Ja kanta-asiakas. Kiitos, juo. Moi. Jipi! Hei, se on me.
Oh my god. Kaikki juo. Sinne niin. Häivy, heippa. Vittu sun kanssa, sä tapoit ton miehen! Saatana, kato, sillä on sydän! Tää on siitä yhdestä Johannes-klipistä. Cut open your chest, pull out your heart, and while still beating, you hand it over to someone who really means a lot to you. You tell them I said hi. Sänkää sut saksilla. Halo? Johannes? Eikö mä oon Johannes? Mähän sanoin, mä oon lintu. Mulla on haukan pää. Digityy. Okay, sure. You got nothing to worry about. I'm a nice guy. And when she says like, and I go, so look at the camera and